Jännitys on korkealla, kun Yhdysvallat valitsee seuraavaa presidenttiään. Onko se Trump vai Harris? Tänään Amerikka kohtaa valtavan valinnan kahden täysin erilaisen ehdokkaan välillä, Donald Trumpin ja Kamala Harrisin. Toiselle kaudelle pyrkivä Trump on yhä kiistanalainen hahmo. Kysymykset hänen iästään ja henkisestä terävyydestään pyörivät ilmassa. Jotkut miettivät, onko Trumpin paras aika jo ohi. Toisaalta Kamala Harris kampanjoi kovasti tullakseen ensimmäiseksi naispresidentiksi. Hänen kampanjansa korostaa talouden elpymistä ja sosiaalista oikeudenmukaisuutta, mutta riittääkö se vakuuttamaan vielä päättämättömät äänestäjät? Taistelukenttänä toimivat osavaltiot ovat ratkaisevassa asemassa. Georgiassa, Pennsylvaniassa ja Pohjois-Carolinassa nähdään ennätyksellisen korkea ennakkoäänestysaktiivisuus. Nämä osavaltiot voivat kallistaa vaakakuppia kumpaan tahansa suuntaan. Molemmat ehdokkaat ovat kohdanneet haasteensa. Harris on voittanut esteitä urallaan, mutta pystyykö hän voittamaan epäilevät äänestäjät? Trumpilla on yhä uskollinen kannattajakunta, mutta riittääkö se vastustamaan kasvavaa oppositiota? Tässä jännittävässä kisassa jokainen ääni lasketaan. Kuka juhlii voittoa ja muokkaa Amerikan tulevaisuutta? Se jää nähtäväksi.